jotain kuvia niin, että mä pystyn arvioimaan tilanteen. Mutta ole varovainen. Jos loukkaannut, lähimpään sairaalaan on 150 kilometriä. Kartan mukaan temppeliin pitäisi olla salainen sisäänkäynti tuon vesiputouksen takana. Hyvää työtä, Bentley. Salainen käytävä voittaa aina etuoven. Mä meen ylös. No niin, on aika näyttää siltä, että puolikasta käytetään maustekasvien superkasteluun. Katsopas, Rashanilla on Glockverkin sydämen puolikas kepissään. Tuolla on tason sisäänkäynti. En vain keksi, miten sinne pääsee temppelin ulkopuolelta. Tuo nosturi pitää toista puolikasta paikoillaan. Tuo ne valokuvat turvapaikkaan. Meidän pitää miettiä tätä juttua. Onko ne varastettu? Täydelliset kaaviot. Hyvää kenttätyötä, Bentley. Susta alkaa tulla ammattilainen.
Rajan pystyy seuraamaan kaikkia meidän tietoliikennettä tuon norsuvetoisen satelliittisysteemin kanssa. Huonompi juttu. Tiedätkö, miten se suljetaan? Enkös minä aina. Paikalliset maustekasvit ei oo turhaan laittomia. Syöt niitä tarpeeksi, ja sä saat kontrolloimattoman raivarin! Pidä ne poissa Murrayn läheltä. Hei, venttaa! Nyt mä tajun. Pannaan maustekasveja norsun rehun sekaan. Se syö sitä, saa raivarin, ja katso! Satelliittiantennit on palasina. Karkea tulkinta suunnitelmasta, mutta oikea. Vaikeinta on maustekasvien keru. Sen eteen joutuu kiipeämään tosissaan, sillä niitä kasvaa vain ylhäällä vuoristossa. Hyvästi satelliittisysteemi. Thank you.
harvinainen vesihyönteinen. Jos sä saat vietyä sen Rashanin toimistoon, sen siivet lähettää ääniaaltoja sellaisella taajuudella, jota mä voin seurata. Ymmärsinkö oikein? Mekö käytetään oikeaa ötökkää? Mikkinä? Eikö se ole aika elegantti suunnitelma? Kuuntele tarkasti. Tuo vesihyönteinen selviää hengissä vain seisovassa vedessä. Jos se on ollut kuivilla liian pitkään, se alkaa voida huorosti ja herättää huomiota. Matkalla Rajanin toimistoon on muutamia lammikoita. Lyhyt uinti silloin tällöin pitää varmaan kaverin hiljaisena. Rajan linnoittautui temppeliin. Onko ideoita, miten savustetaan se ulos? Mun tutkimuksen mukaan tiikeri tinhoaa vettä. Kun tuo pato tuhotaan, temppeli täyttyy vedellä. Puhdotaan se ulos. Hyvä suunnitelma, mutta mä en usko, että sun pommit pystyy siihen. Pitää paikkansa. Onneksi mä kuulin meidän ötökkämikin kautta, että uusi automaattinen hyökkäyshelikopteri on just saapunut. Se on tän kuorma-auton sisällä. Tarkkana. Se pato on varmasti hyvin suojattu. Yeah.
arvioiden mukaan ollaan lähellä mausten jauhatuslaitosta. Mutta nuo lasersuojat kuitenkin tukkivat tien. Hmm. Ne näyttää käyttävän TNT:tä näiden luolien tekemiseen. Ehkä mä voin lainata vähän suojauksen tuhoamiseen. Hei, räjähdeasiantuntija, miten tätä pitäisi käyttää? Yksinkertaista. Hyppää sisään, rullaa tynnyri kohteen luo, hyppää ulos ja häivy räjähdyksen vaikutusalueelta. Mutta varo lattialaasereita, Sly. TNT-tynnyrit ei toimi niiden päällä. Huomioon, vartijat. Varmistakaa, että kaikki lasersuojat ovat toiminnassa ja suojelevat mausten myllyä. Näköetäisyydellä maustemyllystä. Mitä sitten? Rashaan ei tule piilostaa niin kauan kuin maustetta valmistetaan. Jos me tuhotaan mylly, se menettää bisneksensä, eikä sillä ole mitään syytä jäädä temppeliin. Hienoa. Me tehdään maailmalle palvelus ja pakotetaan Rashaan pois piilostaan. Ensiksi sinun pitää saada hankittua tuota TNT:tä. On kai syytä mainita, että vartijat ei huomaa sua, jos olet liikkumatta TNT-tynnyrin sisällä. Kiva. Räjähtävä valepuku. Laita räjähde hiomalaikan lähelle, ja se räjähtää palasiksi. Dynamiittitynnyri tuohon maustepölysäiliöön! Mitäs täällä tapahtuu? Näyttää siltä, että maustetuotanto on jäänyt jälkeen! Hei! Se on pysähtynyt kokonaan! Tapaamme taas. Loistaa peli Niila. Kiitos, että et paljastanut minua juhlissa. Voi, mun pitäisi kiittää sinua. Karmeliitan ilme oli korvaamaton. Hän otti sen raskaasti. Kukaan ei pidä, kun kiintymyksillä leikitään. En minä ainakaan. Hei Niila, kun tää Intian keikka on ohi, me voitais viettää iltaa yhdessä. Tanssitaan läpi Bollywoodin ja syödään kurria koko yö. Pidän sen mielessä, mutta meillä on tehtävä. Clockworkin sydämen puolikkaan luo johtaa salainen sisäänkäynti. Laki estää minua menemästä sinne ilman etsintälupaa, mutta ei kaltaistasi varasta. Tällainen varas menee minne haluaa. Mä ymmärrän. Älä jää jälkeen, kun vien sut sisäänkäynnille. Täällä on paljon vartioita ja pysähtyminen voi koitua kuolemaksi. Asia selvä. Thank you.
Ja muista, jos jotain tapahtuu, minä en näyttänyt tätä ovea. Ja? Jaa. Ja meillä on sitten treffit Bollywoodissa. Siinä se on. Just niin kuin Niila sanoi. Clockwerkin sydämen laskemiseen tarvitaan tuota ohjausrasiaa. Mutta se on lukittu tiukasti. No, ei nämä vartijat varmaan välitä, jos mä lainaan niiden avaimia. Rashanin valtavan rubiinin. Vastineeksi ne aikoo järkätä meille kirsikkapommi 500 sen keikkaa varten. Kirsikkapommi 500? Siinä on potkua. Usko mua, me tarvitaan sitä, jotta tuo rubiini irtois kiinnityksistään. Sun pitää lyödä sitä muutaman kerran kepilläs. Sopii. Sly on iskenet rubiinin irti, ja nyt sun pitää toimittaa se ostajille. Muskeli matkalla! Virheetön. Suosittelen pomoilleni, että ostamme sen. Vie se meidän ostajalle ja solmi sopimus. Sanoa, että Cooperin jengi on maineensa veroinen. Oikea intialainen aarre. Pidämme sopimuksen ja toimitamme kirsikkapommi 500 sen sovittuun aikaan.
mökille, Murray! Okei. Mä asetun tänne ja annan taustatukea, kun sä yrität tavata norsun suuta slaita varten. Selvä. Avata suuta. Hyvin toimittu. Rännys! Temppeliin on nyökätty! Pahuus! Rajaan pudottelee Murrayn niskaan joukon hakeutuvia pommeja! Hän ei ikinä saa suuta auki, ellei mä tuhoa niitä kaikkia! Muskeli voittaa jälleen! Suuhun auki! Voitte tuoda kirsikkapommi 500 sen! Ja salamat! Maustet temppelini raunioina! Enää en piileksi, kun te roistot tuhoatte kovalla työllä rakennetun valtakuntani! Tämä paikka on minun! Täällä minä olen kuningas! Tule, Cooper! Clockworkin mustan sydämen avulla näytän, mitä todellinen mahti on! Sinä et ole mitään! Tule kohtaamaan mahtava Rajaan, näiden vuorten valtias! Kun me yritetään suututtaa joku, se ei jää puolitiehen. Joo, sulla tuntuu olevan sellainen lahja. Konstabeli Niila, taas varkaiden seurassa. Tuo mies on laittoman mausteen kauppias. Hänet pitää saattaa oikeuden eteen. Haluan vain Clockwork-osan. Jos autat siinä, pidätys on sinun. Yritän vain pysyä perässä. Niila, nyt! Sori. Mitä sä teet? Sly! Täältä tullaan! Tässäkö? Tämäkö on Cooperin jengi, josta olen kuullut paljon ja pelännyt näinä pitkinä tunteina? Murray saa sut taas pelkäämään. Kuka on Murray? Näen vain lihaavan, säälittävän surkimuksen! Voin olla iso, enkä yhtä välkky kuin toiset. Mutta mä en ole surkimus! Puolustakaa herraa!
kuuluu Marylle. Sly haluaa tämän Clockwerkin sydämen puoliskon ehjänä. Onnenpäivä. Nila! Heitä tikkaat! Sly on loukkaantunut! Kuuletko mua? Hei! Sly on loukkaantunut! Siinä he ovat, Gravitar. Aivan kuten lupasin. Cooperin jengi ja Rajan voimattomina. Erinomaista työtä, konstaapeli Nila. Karmeliitta ei onnistunut nappaamaan Cooperin jengiä, mutta sinä pidätit heidät parissa viikossa. Enpä olisi. Karmeliitta, hyväksy häviösi kunnialla. Itse asiassa Gravitar on syy siihen, miksi tarkastaja Fox ei koskaan saanut kiinni Cooperin jengiä. Hän on ollut liitossa heidän kanssaan koko ajan. Valehtelija! Todista se! Tässä kuva Karmeliitasta tanssimassa Sly Cooperin kanssa samana iltana, jolloin Clockwerkin siivet varastettiin. Mutta en tiennyt, että tanssin Cooperin kanssa! Kaksi näytätte olevan läheisiä ystäviä. Miehet, pidättäkää tarkastaja Fox. Tämä kostetaan, Nila. Älä muuta luule. Sääli, kun poliisi eksyy kaidalle polulle. Kyllä, todellakin. En voi uskoa tätä! Tuo petollinen valehtelija!